Moi taas! Mä en oo kovin paljon saanut katsojia tohon videon, mutta ei se haittaa. Mä aloin silti nyt tekeen tätä toista. Ja pyydän anteeksi, että olen aika punainen, koska mä aika vasta tulin käyttämästä koiraa. Sen takia vaan olen vähän punainen. Okei. Sormeni. Okei, mulla on vähän ongelmia. Niin siis tänään mä oon tehnyt 25 vatsalihasta ja 25 selkälihasta, mut siis mä teen vielä lisää. Ja sit mä kävin kävelyllä, mut mä kävin tää vammas. Mä käytin koira ulkona, mutta ei siinä mennyt jotain 5 minsaa, niin sitä lasketa oikeastaan. Kun mä käytän sit iltapäivällä sitä vielä enemmän. Ja noin. Tänään oli kyllä koulussa urheilupäivät, kyllä mä periaatteessa olisin voinut niinkö tyyliin hiihtää tai lasketella. Mutta en mä laskettele, no kuitenkin. Sitten jäädyin. Kun mulla tässä on aika turha video. No siis, kun mä olin viime viikon kipeänä ja mulla oli angiina ja korvatulehus ja sit mä sain lääkekuuri, niin sit mä sain siitä niinkö tekosyy, että mun ei tarvi osallistua siihen hiihtolaskettelupäivään, koska on lääkekuuri ja on ollut vasta kipeä. Sen takia sitten niinku ykkös- ja kakkosluokkalaiset jäi niinku sinne koululle ja sinne. Ja sitten niillä ne hiihti sen vaan siellä koulualueella, niin sitten mä yhden avustajan kanssa, mä olin niinku sen apulainen tai sellainen. Niin sit me tehtiin vaan me vaan jotain katsottiin, että ne osaa laskea ne mäet alas eikä ne laske toistensa päälle tai jotain muuta. Niin oli tosi rento päivä, mä pääsin jo 12, vaikka normaalisti mä olisin päässyt 1, koska ne vanhemmat oppilaat pääsi niinku 1. Oli se ihan kiva. Ja nyt kun mun äiti tulee kohta töistä, niin lähdetään käymään mun mummolassa, koska siellä on yksi, kun iskä oli tuolla, jos missä Vantaalla, kun se nyt oli käymässä, niin se oli tuonut se aika vammainen. Niin se oli tuonut sieltä mulle jonkun tuliaisen. Epäilen, että CD-levyn. Yes. Niin sitä se mennään hakemaan. Kun meillä on nyt lainasmuisoveli-auto, kun se on häämatkalla. Siis mulla ja mun äitillä ei ole autoa. Ja mä puhun sen takia musta ja mun äidistä, koska mun vanhemmat verran asu äitillä. Niin. Niin, se mun piti vielä sanoa, että jos te haluatte, siis no, jos mä saan enemmän katsojia tälle, tai jos te haluatte, että ei ole kattonut senkaan video, niin että mä tekisin niinku muistakin aiheista videoita kuin pelkästään niinku tästä laihutushommasta, niin kertokaa toki. Koska niinku tyyli, että mä kertoisin itsestäni jotain vaikka musiikista. Se on kiva aihe. Okei. Tai sit jostain vaikka mun hiuksista, miksi te niistä haluaisitte mitään tietää. Ok, toi oli joku ihan random juttu. Mutta no siis jostain, että mä kertoisin vaikka itsestäni ja tai te saisitte vaikka kysyä multa jotain. Tai ihan mitä vaan. No ei ihan mitä vaan tietenkään. Mutta siis jotakin. Ihan mitä haluatte kysyä. Eikö siis Eikö ihana käsikoru? Tää on tällainen tavallaan niittikoru tai semmonen. Okei, miksi mä alan sitä tässä esittelen? Sitten mulla on toinenkin samanlainen. Paitsi että kultainen. Okei, miksi mä alan näitä tässä esittelee? Liittyy tosi paljon siihen aiheeseen. No info vaan, että ostin nuo Seppälästä ja ne maksoivat yhteensä 4,95, koska ne oli alennuksessa. Alun perin oli niinku, että 1
tollanen on 495, mut sit ne oli 50% alennuksessa. Miksi mä alan selittää jotain ihan turhaa? En tiedä, koska olen vammainen. Okei, oho, tästäkin tuli pitkä video. Okei, sori, tääkin nyt vammas tää video, vaikka mä lupasin itselleni, että mikään muu video ei vamma, paitsi se eka. Tämä vammas kuitenkin, mutta okei, moikka!